Olen Mikko Mustala, Foreverin toimitusjohtaja. Meillä on tällä hetkellä 9 Foreveria ja vuosi sitten kesällä tutustuimme Tom Koivukoskeen ja aloimme kertomaan haaveistamme siitä, että saisimme rakennettua Järvenpäähän uuden Foreverin kesällä 2014 alkoi tontin etsintä ja sen jälkeen tontti löytyi ja sitten alkoi suunnittelutyö ja 2015 vuoden alussa alkoi sitten tämä rakennusprojekti, joka valmistui sitten aivan aikataulussaan noin viimeinen päivä lokakuuta 2015. Ja nyt ollaan tässä oltu noin kuukauden päivät ja pyöritetty tätä toimintaa täällä Järvenpäässä. Rakennusprojekti meni erinomaisen hyvin. Kaikki se mitä sovittiin piti ja nyt kun ollaan saatu paikka itsellemme käyttöön ja on tullut jotain pieniä reklamaatioita, niin kaikki on hoidettu nopeasti ja asiallisesti kuntoon. Olemme todella tyytyväisiä tähän yhteistyöhön Koivukosken kanssa.